Morjesta pöytään. Joo, nyt tuli tuo 6-8 vuotta, eli Hummingbirdin Helix Mega 10 plussa, ja se on markkinoiden niin tarki 2D-kaiku ja 5D-kaiku samassa paketissa. Ja sillä pitää ruveta vaikka neula erottaa, kun sanotaan, että ei kun ehtisi neuloa heinäsuovasta, niin tällä suotta sen neulankin löytää sitä järven pohjassa, että se on järkyttävä, kun YouTubestakin voi katsoa, niin se on järkyttävän tarkka kuva ja se erottelukyky. Ja siinä mulla on se anturitelinnes, eli näitäkin anturitelinnetä saat sitten saat tuolta VK-Storen verkkokaupasta. Ja tosiaan tämän viikon aikana, kun tilloin tämän laitti, jos tilloin VK-Storen verkkokaupasta, niin siinä on semmoinen tarjous, että saat Bluetooth kaakosjäätimen ja Cerolan karttakortin vielä kylkijäisesi. Ja tämmöinen kaakosjäätimellä niin pystyt nappeihin ohjelmoimaan mitä haluat, taajuuksia vaihtamaan ja niin edelleen. Ja semmoinen lisää laite on. Laite näihin kaakuluottamiin tullut. Ja tosiaan sitten katsotaan vielä anturitelinettä. Eli minähän on nyt tämä anturitelineeseen kiinnittänyt tämän kaakuluottamin suoraan kiinni. Sen saa tuolla omalla jalustalla tuohon. Ja se on kätevä, kun sen löy pennen laittaa, niin tätä ei tarvitse erikseen ruveta mihinkään kiinnittämään, tämä sop aina mukaan. Kun luonnollisesti on niin kallis kaikuluotto, että sitä ei kehtoa jätteä mihinkään venneeseen, että se lähtö sitä lähtötä heilahtaa, voin kertoa. Niin. Tästä saa sitten johon anturi, kun on tiellä. Katsotaan, voi vähän tuossa kun anturi nyt. Niin johon saa peettyä tätä putken läpi tänne, että se tullaan tätä yllätä. Mutta jo loppujohto, minä nippu sitten pitänyt sitten tuohon putkeen kiinni. Ja jokuhan multa kyseli, että eppäli, että tämä ei niinku sovi tässä kääntymään, kun tämä on tässä tämä kaiku, niin soppii. Tämä asento riittää, kun mulla on tämä venneessä jo ollut. Entisellä vanhalla megamallilla oli käytössä, niin tämän verran kun se on, niin se on jo veenpinnan yläpuolella. Että sitä ei tarvitsisi vaakata, ei sitä tarvitsisi hivaikatasoon laittaa, että se riittää, kun se on siltä veenpinnän yläpuolella, sitten kun jos haluaa muuten ajella ja näin, niin että se sillä veessä on. Mutta tämä teline on niin tukeva ja paksua putkea, että tällä pystyy vaikka vetämään tämä ihan ajelemaan. Tämä ei niin kuin heilu ja lonksa ja lähde omilleen teille, että pystyy ajelemaan vaikka tämä on veessä. Mutta itse aina otan kun siirtymiä tien kovemmin ajan, niin minä nostan sen siihen peempinen yläpuolelle. Ja tässä on tosiaan niin eri asentoja, vaikka kuinka paljon näitä asentoja. Ja kätevästi tuollaisella, siinä on tuollainen liipasi, millä sitä sijävettä. Ja sitten täällä kyleessä on sitten toinen, eli se on tämmöinen ruuvi. Ja tästä sitten seävellään tätä, mitenkä syvälle sen puottaa. Ja siitä vaan sitten kiristää, kun löytää oikein ja se on siinä. Ja todella hyvä anturiteline ja tukeva ja vahva, että se ei ole mikään semmoinen rimpula. Rimpula tämä ja tämmöisillä tullaan sitten kahdella tämmöisellä ruuvattaa. Ruuattaa se siihen venneen laittaan kiinni. Ja minä olen tuonne toiselle puolelle laittanut pikku puuvanerin palaan niin sinne, että se menee tasaisesti siihen. Niin vanerin palaa sinne laittaa venneen ja laja. Tai tämä ja se venneen lajan väli. Niin tullaan hyvä. Silloin se on tukevasti siinä. Mutta tosiaan, niin lähettää sitten tällä uudella 10-tuumaisella niin Mega Plusalla niin kalastelemaan ja luottailemaan, ja eiköhän sitä videota tässä tule. Kaaven aikana tätä kaasu vasta alussa. Minä olen vasta kartoittanut kuhapaikkoja tuossa. Enää ei tarvitse, kun saadaan ne ottamaan.
Että mulla on siinä paikat ja pari pientä kuhoa osannut, mutta en vielä sen verran, että siitä saisi mitään järkevätä jaksoa, mutta kyllä se siitä pikkuhiljaa kaas lähtee, tai alakukaupista olla, niin maltatte ihmiset, niin kyllä kohta rupeaa kalavideota tulemaan. Mutta eipä mulla tässä tämän kummasempia. Siinä on tosiaan Hummingbird Mega Plussa 10, Helix 10, 10 tuuman näytöllä. Näissähän tullut tämmönen suoja sitten, mikä on hyvä sitten tuossa aina kuljetuksen aikana ja muuten kun se ei ole käytössä, niin suojana, niin ei lasi mene nuormunut tai mitään muuta. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. VK Store.fi.